No niin, morjesta taas. Nyt ei ole taas niin mukava video tähän ja mietin jo vähän, että en kuvaa koko hommaa rupesi tympimään, mutta on taas ajopumppu pöydällä. Sama vaiva kuin heinäkuussa, että kiila meni poikki. Eli sitä syöttöpumpun kiila, mikä menee tuosta niinku akselin läpi. Meillä oli tässä tämmönen jousisokka. Semmoinen siinä oli niinku ennen ja se oli mennyt poikki. Ja laitoin nyt samalla sen tilalle ja siitä on molemmat päät niinku napsahtanut taas poikki. Se ei täytä enää järjestelmää, niin se rupeaa vaan huutamaan ja ei oikein kuule mihinkään. Ties aika äkkiä, että se on homman nimi. Enää en laita tämmöstä jousisokkaa. Nyt keksin jonkun umpinaisen ratkaisun siihen. Se on vähän tuo koko semmonen, kun 3,5 millin teräkä, niin se ei ihan tonne niin kuin mene, että se on varmaan joku 3,4 millinen tuo reikä. Ja alkuperäistä kiilaa ei oikein niin kuin meinaa löyty mistä, ei saa enää näihin pumppuihin niin kuin semmoisia varaosia. Tässä on yksi vaihtoehto, tekisi tämmöistä niin kuin tuurnasta. Nämä on minun mielestä aika sitkeitä, kun nämä yleensä vääntyy. Kun tässäkin on 3 milli tuurna, niin tämä on niin kuin lähtenyt vääntymään ennemmin kuin katkevaa. Ja nämäkin pitäisi olla kyllä karkastua minun mielestä, että saattaisi olla semmoinen ihan yksi järkevä vaihtoehto. 4 millisestä ottaisi ja kokeilisi sorvata pikkusen pois, että se menisi. Jenkeistä saapi noita kiiloja, niin minulla on kysely menossa, että suostuisiko ne lähettämään sieltä tänne Suomeen asti niitä, niin ottaisi pari varalle. Tai jotta tämä nyt ei pelkästään menisi tämmöiseksi niin kuin remontiksi tämä purkaminen, vähän saapi lievennettyä tätä harmitusta, niin jos tähän nyt vaihtaisi nuo sisuskalut samalla tuohon pumppuun. Eli Kiinassa tekevät vielä näitä mäntiä ja levyä ja sun muuta, että voisi niinku tilata nämä nyt tähän samalla, ne ei älyttömän kalliita ole. Tässä jonkun verran on uria tuossa jo tullut, ja se minkä huomasin niinku viime kerralla, että tämähän periaatteessa on niinku myötäpäivään pyörivälle pumpulle tarkoitettu tämä levy. Eli nämä urat täällä. Ja nythän minulla pyörii tämä pumppu niin kuin vastapäivä, niin samalla saisi tämän kätisyyden vaihdettua. Se saattaa tämä tietysti näin päin, väärinpäin pyörivä, niin se saattaa niin kuin kavitoida tuossa ja pitää enemmän ääntä niin olisi ihan hyvä. Tätä putsata nuo kaikki osat ja ehkä voisi tähän nyt vaihtaa samalla tämän laakerinkin tuonne päin. Onko siinä niin kuin jotakin vikkaa tässä systeemissä nyt, kun se hajottaa kiilaa, vai onko se tuo kiila, että se ei vaan kestä tuo sokka tässä. Mutta jos vaihtaisi laakeri samalla, että jos se vanha laakeri on antaa vähän jälkeen, että se niin kuin sitten kanittaisi. En tiedä, mutta vaihtaa se nyt siinä. Sitten laitan lopultakin tuohon imupuolelle tuon suodattimen. Tässähän ei ole ollut tällä ajopuolella periaatteessa ollenkaan. Ja siihen nyt tulee semmoinen 25 mikronin letkun väliin tuleva suodatin tuohon imuletkuun, niin voisi olla, että sieltäkin on jotain töhnää tuohon väliin tulee se katkaisi se, en tiedä, mutta se nyt laitetaan tässä samalla. Tänne tein nyt vähän isomman huoltoaukon, eli tuosta rälläköin vähän reilumman palan. Tää hitsata se tuohon penkin luukku, että se niinku toimii tuossa samalla tavalla koko ajan niin kuin ennenkin. Nyt sai tämän kopan tältä niinku pois, kun se aikaisemmin piti jättää tuohon, niin oli aika tymppeenä putsata ja yrittää laittaa takaisin. Ja nyt samalla ajattelin tuossa niin vaihtaa noita välityksiä. Tämä ajopuolen ratassa on ollut minulla 13 piikkinen, niin siihen nyt mietin, jos laittaisi 11 sen, ja tämä työpumpun ratas on 25.
Jos siihen laittaisi 2.2, niin se tai 2.1. No silloin aikaisemmin niin on mitoitettu sille, että koneessa olisi semmoinen 3300 kierrosta, kun noiden pumppujen niin maksimikierros on saavutettu. Ja siinä main oli myös tuo koneen teho niin maksimoitu, että siitä lähtökohdasta lähti tuo niin suhdeluku noihin pumppujen rattaisiin liikkeelle. Mutta nyt kun tällä on niin ajellut, niin ei teillä hirveästi huvita niin yli 2000 kierrosta aina pitää tämmöisessä peruskäytössä, niin ne aika hitaasti vielä pyörii nuo pumput siinä vaiheessa. Niin noilla rattailla, mitä äsken tuossa, noilla hammasluvuilla, niin se asettu se maksimikierrokset sinne 2800 noin. Pyörisi vähän nopeammin nuo pumput myös pienemmillä kierroksilla. Tulisi vähän vauhtia tuohon kuormaan ja liikkumiseen sitä myötä. Niin sillä 2000 kierroksellakin pystyisi sitten jo paljon enemmän touhumaan, mitä tässä niin kuin yleensä tarvitaan. Ja vielä mennään tuossa tuon moottorin tehokäyrän mukaisesti aika hyvin, kun laskee noita eri kierrosalueilla pumppujen ottamaa tehoa, niin kuin maksimipaineella ja tuotolla yhdistetty ajo ja työpumppu. Ollaan vielä pikkusen tuon moottoritehon alapuolella. Se aika hyvin seuraa sitä moottorin tehokäyrää tuolla, niin uskoisin, että tuo moottori vielä jaksaa. Ja siinä 2000 ja 2800 välillä, niin siinä on niin kuin vääntöteho huipussaan tässä moottorissa. Ja tämähän ei ole vielä, niin kuin mitä nyt tällä on ajellut, niin tämä ei ole hirveästi kuulu edes, että tuo kuormittus tuo moottori, että se on niin kuin päässyt aika helpolla. Niin tehdään nyt tähän samaan remonttiin tuommoinen pieni parannus kautta päivitys, että saadaan vähän vauhtia pienimmillä kierroksilla tähän vehkeessä. Mutta nyt on tänne on jouluaatto, eilen aattona tuossa, että lähempä aurailemaan, niin ei päässyt pitkälle, kun rupesi korvottamaan taas, niin paketin takaisin halliin ja soitin naapurille, että viittisitkö käydä taas jonkun aikaa auraamassa, että ei ollut pitkä ilo. Ja huomenna itse asiassa ilmestyy tuonne kanavalle tuo itse aurausvideo, niin tämä on ihan taas koomista, että kaikki katsoo, että hyvin vehke toimii ja hyvinhän tulla aurata ja todellisuudessa tällä pumppu taas pöydällä, että semmoista se aina välillä on, mutta eipä tässä nyt oikeastaan mikä paniikki on, että hirveä netin selaaminen on tällä hetkellä ja kyselyt menossa noista osista. Niissä joka tapauksessa menneiden osien tullessa tässä varmaan kuukausi melkein, niin saapiko ne nyt seisoo ja hommattaa osia ja nuo rattaat saapi tuonne vähän niin kuin jo tehdä. Ja laitetaan nyt semmoinen vähän parempi kiila, että se sinälle vähän tymppä, että näin pieni osa ja sillä niin kuin kone halavantun. Viat tulee selville kyllä yleensä ajamalla. Jospa se tästä taas olisi pykälän parempi, kunhan saapi tämän remontin tehty. Nyt on ajopumppunkin sisuskalut tilattu, ne on tulossa, pitäisi tuossa reilun parin viikon sisällä varmaan tulla. Reilu 400 € ne toimituksineen ja kaikki niin tuli maksamaan. Tulee uudet männät ja se kruunu, mikä se on, missä ne männät on, ja jakolevy ja sitten tuo tukilevy niille männille. Että akseli olisi sinällään ollut kyllä hyvä vaihtaa, tuo on aika varsinkin tuolla ketjupyörän puolelta vähän jo jälkiä, mutta ei tuommoista niinku suoraan samanlaista ollut, että ne oli erilaisella päällä sitten, mihin se ratas itsessään tulisi. Niin mennään nyt vanhalla. Täällä on pussissa O-renkkäitä tuohon ajopumppuun ja tuo laakeri, jos löytyisi laakeri. Ja samassa on sitten tuon Orbitrolin purin äsken, niin sen O-renkkat, jos löytyisi ne tuosta paikalliselta liikkeeltä. Käyvä huomenna kyselemässä tästä joulun pyhät saadaan alta pois, niin pääsee tässä kaapulle. Tuo Orbitrolin tosiaan purin tuossa ensin
kiinnityspultit irti 13 millisellä kannalla ja yksi pultti on sitten tämmöinen erilainen, missä on tuommoinen sokka tuolla päässä, niin se on tuohon reikkään, pitää muistaa se laittaa. Ja sitten sieltä lähti tuo georoottori pumppu tavallaan, mikä syöttää tänne, kun ratti pyörität. Siinäkin oli 3 O-rengasta tuolla välissä, on niin kuin jakolaippa tuossa ilmeisesti ja sitten tuo pumpun kehys ja päätylaippa, niin kaikkien välissä on oma O-rengas ja ura. Ja sitten tuossa se itse äly, niin tuota nyt en niin kuin pura pois, ettei se mene sekaisin. Siinä on päädyssä sitten tuo laakeri ja sieltä sitten oli vaan tuommoinen O-rengas ja pieni tukirengas sille. Niin tuostahan se on vuotanut tuon O-renkan välistä. Nämä on minun mielestä ollut ihan pitävät, mutta tänne akselin päättyy niin kuin pikkuhiljaa sitä öljykerässä ja tippuu lattialle. Sen takia tämä nyt tässä tehdään samalla. Tämä käydä kanssa ketjupyöriä hakemassa nyt pienempiä. Tämä oli 13, niin jos siihen 11 se laittaisi ajopuolelle ja työpumpulla on 25, niin jos siihen ihan 20 menisi siinä, niin saisi vähän vauhtia tuolle työpumpulle. Ketjunopeus pysyy samana, koska vetävä ketjupyörä pysyy samana. Nämä on vähän monimutkaisia nämä ketjupyörät, mitkä tässä niin kuin on. Ennen kuin lähden teetättämään tämmöisiä, niin kävi mielessä, että jos tähän sorvasta vallan tämän vanhan pois ja sitten ostaisi sen uuden ketjupyörän sillä ihan vaan niin kuin yksinkertaisen ja sitten istuttaisiin molemmissa näissä rattassa niin kuin tähän olemassa olevaan nappaan sitten vaan se uuden ketjupyörän. Et joko hitsaamalla tai sitten kävi mielessä myös semmoinen mahdollinen pulttikiinnitys, että tekisi pulttikehän tuohon ja sorvasi totta kai pienen semmoisen niin kuin otakkeen, että se keskittäisi se sorvas ja ottaisi niin kuin enimmät voimat ja sitten jos vaan ne pultit niin kuin pitäisi sen kiinni, niin olisi sitten helpompi vielä tulevaisuudessa, jos tuntuu vielä eri rattaita niin kuin laittaa, niin vaihtaa. Mutta katsotaan mihin päädytään.